Thank you.
arjessa tiskin ja tiskit koneeseen. Minun pitäisi tuo pupi aukaista ihan kohta, niin jos sulla jotain vielä on, niin nyt olisi hyvä aika ostoa. Ei muuta kuin kiitos ja hellurei. Jaha, ja laitetaanhan elämä risaaseksi. Ja noista päivistä ei oo kuripeet jäljellä. Ja laitetaanhan elämä risaaseksi. Yeah.
Jaha, oletko sinäkin turtamaan sun... Pitäisköhän sinun lopettua vielä kun tuon loopilla kysyy? Amerikassa asti tallolla tilattu. Se nyt kertaa kesään ensimmäinen paljas kohta. Yhdessä hyvissä kesä pilattu. Radan varren metsään taljat pilattu. Tuttujen vittu! Ja paljain takaisin juuri ja terveen. Säätä! Ennen kauan... Oi saatana! Lukiolainen se parhaimman esken. Vittujen vittu! Ei saa menettää peliä. Mitä muistaa tytölle hymyillä? Mut helppaa on, hän on eri. Ja noista päivistä ei oo kuitteet jäljellä, mutta aikuisuuteen jotain parempaa. Kovasti on niistä ammentaa. No mitä helvettiä? Tule, Jussi, jalkua. Helppoa on suru. Läpi juosten oksat piiskas naamaan. Se jälkeen kun mutta enemmän satuttiin olla pelkuri. Jaa, että siinä otetaan niinku vähän kolmannellekin jalalle. Kaikki takaisin kokone maksettiin. Hän oli edes matkalla. Miten periaatteessa? Siin se katsoo aina teistä. Ei oo kuripeet jäljellä. Mutta aikuisuuteen jotain parempaa. Niistä ammentaa. Niistä ammentaa. Enkin siellä hätää. Mun kyllä on edes se vai.
Vittujen vittu! Perkele! Haista vittu! Heitä! Paino helve! Heitä ihtes mäkkee, saatanan nuli! Paino helve! No, ei jaksa kattoo sun naamaa! Se näkee nyt selvää, se on yleensä
Mm-hmm.